Mietitkö koskaan, mitä olet tänne oikeasti tullut tekemään? Kuinka paljon päivittäin ajattelet, miten sinun pitäisi liikkua enemmän? Kuinka paljon mietit, mitä pitäisi syödä, jotta voisit paremmin? Kuinka usein olet huolissasi omasta ulkonäöstäsi? Olet ehkä seurannut muita, jotka kulkivat kohti tavoitteitansa ja miettinyt, miten sinä onnistuisit. Sinulla on 2 vaihtoehtoa. Voit jatkaa arkeasi niin kuin nytkin, miettiä ja tehdä välillä oikeita valintoja niin kuin parhaaksesi näet. Tai voit päättää, ettet halua tyytyä vähempään kuin mihin tiedät sisimmässäsi pystyvän. Voit päättää, että sinä aiot elää ja ottaa elämästäsi kaiken irti. Unelma itsestä -valmennusohjelmassa toteutamme sen, mistä unelmoit 4 kuukauden aikana. Suunnittelemme sinulle sopivat ruokailutottumukset ja treenisuunnitelmat. Sinua kunnioitetaan yksilönä ja saat ryhmän tuen. Etenemme viikko kerrallaan yhdessä ryhmän kanssa kohti tavoitetta. Ennen kaikkea, sinun tehtäväsi täällä on voida hyvin. Olen valmentajasi Tuuli Kaunisluonto ja minun unelmani on nähdä sinut elämässä omaasi. Mikä on sinun unelma itsestäsi? Katso seuraava alkava valmennusryhmä ja ilmoittaudu mukaan nyt. Kiitos.